Eli mulla olisi nyt vähän vaihtopetsejä. Mä koitan tehdä tän aika nopeasti, koska mun pitää lähteä lettukästeihin. Mut joo, tässä ne tulee. Tässä on tämmönen. No, eli tommonen. Vodkaa. Tämmönen kissa. Joo, eli tommonen kissa. Siis joo, toi kissa on mun mielestä ihan hauska. Ja silleen, no ei se nyt naurattaa. Kyllä saa, mutta on se hauska silleen. Joo. Tot kuuluu välillä vaan vietäviäni. Et jos nyt joku tahtoo, please vaihtakaa. Elikkäpä juu. Sori toi mikä kolisi. Nyt joo. Elikkäpä juu. Sitten juupi seuraavaksi. Tää on sitten sinne magneettihavuun. Tää mä vaihdan vaan semmosen sateenkaaren värisen karkuun. Eli tämän patin. Mut semmosen, jolta kuuluu kyllä vieteriäni. Joo. Koska toltakin kuuluu vieteriäni. Sitten tämmönen. Tää tuli vähän aikaa sitten paketista. Joo. Siis. Joo. Tämmönen. Aika kiva. Tuolla on LP. Tän voi laittaa vaikka johonkin oksalle. Joo. Se on ihan tosi hyvä kuntoinen. Mä haluan kans hyvä kuntoisen petsin. Tämmönen koira. Haluan tähänkin hyvä kuntoisen petsin. LPS lukee tuolla. Ja reikä löytyy pohjasta. Mulla on aivan. Sitten mursu. Hampassa on vähän kuluvaa. Ja päässä on vähän pysyviä likoja. Mutta niitä on vaan tosi vähän. LPS lukee tuolla ja reikä löytyy pohjasta. Sitten mulla on yksi magneettinen koira, minkä mä kans haluan vaihtaa ja ampiainen, mut mä sitten kerran, jos minä löysin ne. Elikkäpä juu. Ne on vain, jos minä löysin ne. Eli ne on vaan, jos mä löytän ne. Eli sitten tämmönen pulu. Tää voi kans pistää johonkin oksalle. Täältä kuuluu vieteriäni. Sitten mä haluan sitä oppilasliigaa Emma ja Katarinaa. Ja sitten sitä onnenpeliä, tähän sitä Charlottea. Tämmöinen pupu. Tosi hyvä kuntoinen. Ei kuulu vieteriäntä ja reikä löytyy pohjasta. Tää on yksi söpö munkin mielestä. Eli tähän pitää vaihtaa tosi joku söpö, koska tää on yksi mun rakkaimmista petseistä. Sori, mä nyt tähän sen. Laitan tuolle. Tämmönen lisko. Hyvä kuntoinen. Reikä löytyy pohjasta. Hammas. Tästä on niitä ruskeita. Ja sitten sillä on reikä pohjas. Tämmönen. Lintu. Siis tää voi laittaa siis johonkin oksalle. Sori. Tämmönen. Norsu. Haluan. Tohon pitää vaihtaa sit joku vauvapetsi kans. Tommonen. Reikä löytyy pohjasta. Sitten tää. Tosta vasemmassa silmässä on vähän kulmaa. Sitten vika. Leppäkieltä. Joo. Sitten mä haluan hameita ja kaulakantoja ja ruuatkin käy. Ei. Tämä roskis pitäisi vaihtaa. Sitten pipari. Tulet joulukalenterissa. Mutta jos vaihdatte ainakin yli 5 petsiä, saatte tämän tarjous sitten. Saatte tämän kaiken. Ja odottakaapa. Jos vaihdatte 6 petsiä siis, niin saatte nämä kaikki.
laukun saa auki ja tämän tietokoneenkin saa auki. Sisällä on myöskin nappulat, näytän. Katsokaa ja näyttöjä hiili. Eli joo. Vaihtakaa please, vaihtoa!